Vietetään päivä Tallinnassa, joka on Viron pääkaupunki. Helsingistä pääsee Tallinnaan laivalla ja matka kestää vain 2 tuntia. Satamasta on lyhyt kävely Tallinnan vanhaan kaupunkiin, joka on Tallinnan vanhin alue. Siellä on kiva seikkailla ja kävellä pitkin vanhoja katuja. Käveltiin tähän näköalatasanteelle, josta nähtiin kaunis näköala Tallinnasta. Leikin myös vähän mun uudella kameralla. Se on magneettinen ja sen pystyi laittamaan katutolppaan. Vaikka Tallinna on etelämpänä kuin Suomi, sää oli vielä vähän vilpoisa, niin mentiin lämmittelemään kahvilaan, jossa tilattiin lämpimiä juomia. 1 kahvi ja 1 kaakao. Kahvin kanssa sain virolaisen suklaan nimeltä Kalev. Oletteko kokeillut sitä? Sen jälkeen käveltiin vielä vanhassa kaupungissa, koska kaikki kadut ovat niin kauniita. Illalla syötiin pizzaa illalliseksi ja voitteko kuvitella, että tilasin lasten pizzan ja se on näin iso. Se on isompi kuin mun käsi. Aamulla tajuttiin, että oli Viron itsenäisyyspäivä. Hotellin aamupalan jälkeen käytiin taas kaupungilla katsomassa, mitä kaikkea ohjelmaa oli suunniteltu päivälle. Keskustassa oli itsenäisyyspäivän puheita ja paraati. Pääsi myös katsomaan sotilasvarusteita läheltä ja monilla oli Viron lippu kädessä. Viro täytti tänä vuonna 108 vuotta. Ei ollut aikaa jäädä sinne liian kauan, koska piti kiiruhtaa takaisin satamaan ja mennä Tallink Megastar-laivalla takaisin kotiin Suomeen. Tämän videon jälkeen voitte harjoitella suomea lisää ja katsoa mun edellinen video, jossa oon laivalla. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja kiitos teille, jotka aina tykkäävät näistä videoista ja laitatte kommentteja.